Edellisessä osassa käytiin läpi vahvat ja heikot hapot. Tässä osassa sama asia käydään läpi emästen kannalta. Samalla kertautuu jo opittua asiaa. Palautetaan edellisestä osasta mieleen emäksen ja happaman aineen määritelmä. Emäs on siis aine, joka ottaa vastaan vetyionin. Samalla muistetaan, että emästen vastakohtana hapot ovat aineita, joilla on kyky luovuttaa vetyioneja. Ammoniakki on hyvin yleisesti käytetty emäs, joten otetaan esimerkiksi ammoniakin reaktio veden kanssa. Kun ammoniakki reagoi veden kanssa, muodostuu ammoniumioni eli NH4+ ja hydroksidiioni eli OH-. Ammoniakki emäksisenä aineena siis ottaa vastaan vetyionin ja muuttuu positiiviseksi ammoniumioniksi. Emäksisessä vesiliuoksessa on aina negatiivisia hydroksidiioneja. Hydroksidiioni aiheuttaa vesiliuoksen emäksisyyden. Muistathan edellisestä osasta, että happaman vesiliuoksen aiheutti positiivinen oksoniumioni. Toinen muistettava asia tässä kohden on se, että ammoniakki on heikko emäs. Heikkojen happojen tapaan osa heikosta emäksestäkin jää reagoimatta veden kanssa. Osa ammoniakista siis jää reagoimatta. Toinen osa muuttuu positiivisiksi ammoniumioneiksi ja negatiivisiksi hydroksidiioneiksi.